Tervepä terve vaan kaikille. Se olisi Jesse tässä. Ja ajattelinpa tässä kuvata videon tämmöisenä extempore-ideana. Ja tää nyt olisi tämmönen ensimmäinen niin sanottu video. Että ajattelin pelivideoita ruveta tekemään ja muuta krääsää. Että jos tykkäätte, niin pistäkää tilauspainike ja tykkäys tähän videolle. Ja, ja eipä mulla varmaan tässä muuta. Tää tää oli tämmönen esittelyvideo. Näkyllään seuraavien videoiden parissa ja se olisi morjens.